No niin. Aloitetaan tästä nyt ilotulitus. Ilotulitus ja pistetään siitä ensimmäisenä kunkkutykkiä. Ähäkutti pata.
No niin, eikö hyvää uutta vuotta kaikille ja siinä on Tina. Tina on pommittu, ammuttiin vähän aikaisemmin nyt kun lapset ei jaksa valvoa sinne 12 asti. Niin. Mutta tiellä on uuden vuoden raketit ammuttu ja Tina on siinä, mikähän tämä olisi, mitähän tämä ennustus. Osaatteko sanoa mikä? Mitä tämä voisi, mähän pitäisi varjostaa sitten kahteen. Mitenkä se meni? No, oliko miten voi. Mutta hyvää uutta vuotta kaikille ja kaikille katsojille ja seuraajille ja kaikille tubettajille ja näin poispäin. Ja ensi vuoteen lähdetään uusin kujeen ja näin. Ja siinä on rakettivideo jo suunnilleen. Suunnilleen mitä tuossa nyt äkkiä kassalin sitä jonkunlaisen, mutta aivan sama. Hyvää uutta vuotta ja nähdään ensi vuonna.